Okei, kauden eka tappio sarjapeleissä kotona vielä 2-1 KPV:lle. KPV oli tänään hyvä, kaikki kunnia vastustajalle, oli aggressiivinen ja aika paljon varsinkin ensimmäisellä jaksolla niin voitti kaksi kamppailuja, joihin me ei päästy. Me oltiin jotenkin vaiheessa niissä ekalla jaksolla, se meidän oman pelaaminen ei kyllä näkynyt niin kuin millään lailla. Niin sitten tietysti myös valmennuksen pitää miettiä, että miten me pystytään virittämään seuraavaan peliin joukkue paremmin ja uskalletaan ja halutaan tehdä niitä asioita, mitä me ollaan sovittu ja missä me ollaan onnistuttu kauden aikana. Että sitten tokalle jaksolle me saatiin vähän lisää, me saatiin kuitenkin semmoinen ajatus siitä, että nyt me ruvetaan voittaa ja kaikki kunnia meidän omille pelaajille kuitenkin siitä, että me pelattiin loppuun asti, varsinkin sen meidän 2-1 kavennuksen jälkeen, saatiin painetta ja iso kenttää ruvettiin juokseen, että vähän jäi tänään kyllä piippuun, enkä ole sillä lailla, ei koskaan tappio ole tyytyväinen, mutta tänään kuitenkin sit myös meidän kokonaisuudessa meidän toiminta, että tästä pitää vaan oppia, että joskus toi niin kuin häviössä on tulevan voiton siemen, että perjantaita kohti Jaro seuraava Pietarsaaressa ja opitaan pelaamaan näitä. Muutama turha kortti tuli meidän pelaajille, että se tietysti huolestuttaa, mutta onneksi me ollaan kuitenkin nyt hyvin harjoiteltu ja varmaan alkaa ne viikot, milloin me jokaista pelaajaa tarvitaan tässä juoksussa.